tervetuloa mukaan seuraamaan Kemoran moottoriradalla Vetelissä ajettavaa rata-autoilun kestävyyskilpailua 500 kilometrin ajoa. Sitten Keimolan moottoriradan suuruuden päivien ei Suomessa ole tämän tyyppistä rata-autoilutapahtumaa järjestetty. Nyt Vetelin urheiluautoilijat ovat rakentaneet kilpailupäivästä todellisen yleisötapahtuman, jossa autourheilun lisäksi houkuttimina on suosikkiyhtyeitä, sliippereistä aina Topi Sorsakoskeen saakka. Mutta pääosassa ovat kuitenkin rata-autot. Mukana on useita nimekkäitä kuljettajia, kaukaisimmat aina Jenkeistä saakka. USA:n Willy T. on ainoa tummapintainen kuljettaja, joka on kolkutellut F1-kösten ovia. Hänen kanssaan samaan autoon istutetaan viisinkertaisen maailmanmestarin Juan Manuel Fangion veljenpoika, jonka nimi sopivasti on sama, mutta järjestysnumero 2 nimen perässä kertoo, kenestä on kyse. Oh, this track is fantastic. Actually, this is nice as any track you ever go to. It's a brand new circuit. The pavement is beautiful. The track surface is nice. And I think it's going to be a fantastic track here in Finland when they finish completely. And your car, how powerful is it? Well, it's powerful enough to win a race. We don't like to talk about the numbers, but I think we're going to be good here. Every race is completely important, and you always try to put everything of yourself. And we will try everybody together to do the best. How powerful is your car? About 700, yeah. And it's okay? It's very good, it's very good. And the car is very clean, everything is working very nice. So you can enjoy when you drive the car. That's very important. No niin, Mikael Sundström, tässä sitä harjoitellaan asfalttikilpailua varten. Miten rallimies soveltuu rata-autoiluun? No se on vaikea sanoa vielä, että me tiedetään vasta joskus illalla se, että miten se onnistuu. Ehditkö ajaa harjoituskierroksia ollenkaan? Kyllä mä oon ajanut joku parikymmentä kierrosta. Tuntuuko tutulta auto jo tässä vaiheessa? No ei se nyt tutulta tunnu, kyllä siinä semmoista pientä opettelemista, mutta auto on kyllä hyvä, ettei siinä mitään, täytyy vaan totutella. Helge Snap, auton omistaja, mikä johti siihen, että valitsit Mikael Sundströmin toiseksi kuljettajaksi? No onhan Mikko nopea rallissa, nimiksi asfaltillakin, ajanut asfalttikisoja Englannissa. Ja kumpi teistä aloittaa tämän kilpailun? Kyllä mä luulen, että Mikko aloittaa. Miksi? No osaa kai tuon lentävän lähdön paremmin ja... Autokunnan muodostaa 2 tai 3 kuljettajaa, jotka vuorotellen ajavat kilpuria. Mukana on varsin mielenkiintoisia autourheilukasvoja. Rallin MM-sarjassakin hyviä otteita esittänyt Sundström on siis Helge Snabin kanssa samassa autossa. Järjestäjä on sijoittanut paljon rahaa tapahtuman onnistumiseen, ja näin pohtii radan isä Kalle Dahlbacka katsojatilannetta. Pelkään, että niitä tulee aika paljon. Mitä? Joudutaan vähän niin kuin parkkeeraus. Pulaan tässä. Kuinka monta on tultava, jotta talous pyörii nollilla? Paljon. 20 000 vähintään. Tuleeko? Pelkään, että niitä tulee enempi. Oletko käynyt katsomassa yhtä autokilpailuja? Ei, no ensimmäistä. No mikäs tuo teidät tänne Kemoraa? Musiikki vai autokilpailu? No, ehkä autokilpailu kyllä enemmän. Kukas tämän tytön suosikki kuljettaja on? Pääsin vain mukaan. Ei minua musiikki, mutta poikia lähden käyttämään musiikissa. Ootko sä ollut katsomassa autokilpailuja, oletko? Oon kattonut. Oot kattonut? Kuka on teidän suosikki kuljettajanne täällä? Eiköhän Lappalainen ja kumppanit pese. Lähinnä musiikin kiinnosti. Se on niin kuin lähinnä leipälaji tämä musiikin kuuntelu ja harrastus, mutta ei tämä nyt oikein ketään suosikkia siltäkään alalta on. Mukavaa sunnuntaipäivää lähdettiin viettämään. Aamupäivän aikaa, jossa on tilaisuus silmäillä osanottajalistaa. Juan Manuel Fangio, Willy Ribs ja Robert Lappalainen ovat suosikkeja. Yhtä punaisella Camarolla on matkassa pari Juhani Pakari, Peter Sandén. Keimolan kestävyysajon voittaja takavuosilta Martti Kangas ajaa Onni Krevin kanssa BMW:n M1:stä. Heidän kilpailunumeronsa on 4. Numerolla 5 ajavat nuoret formulapojat Jari Koiranen, Tomi Luhtanen, Wankel-moottorista Mazdaa. Todettakoon vielä haastajat Nils Gustav Wik, Jürg Bähi, BMW M1:llä, heillä kilpailunumerona 23.
Kemoran kilpailuun saa osallistua sekä supersaloneilla että A-ryhmän autoilla. Saloonit ovat viritysasteeltaan ja rakennemääräyksiltään varsin vapaita. Numerolla 2 ajava Helge Snab on liikkeellä autolla, jonka siluetti muistuttaa Opel Mantaa, mutta moottori on suoraan BMW M1:stä. A-ryhmä vastaa enemmän vakioautoja. Siinä suosikkipariksi noteerataan numerolla 240 ajava Ruotsin Ulf Granberg, jonka toverina ovat Suomen Leif Viik ja Junnu Koskinen. Myös Matti Alamäki ja Timo Tuumi kokeilevat ratakilpailua. Miehet löytyvät mieluummin tulosluetteloissa rallycrossin puolelta. Kemoran moottoriradan kierrospituus on 2,7 kilometriä. Rata on vasta tänä keväänä jatkettu. Asfaltti on uutta ja tasaista, mutta silti kovaa vauhtia kulkeva kovajousinen kilpa-auto hyppii melkoisesti. Kilpailijat kehuvat rataa varsin mielenkiintoiseksi. Katsomorakenteet ovat vielä kesken, mutta riittävän valmiita sentään tälle kilpailulle. Ja jotta 500 kilometriä tulee täyteen, on kuljettajan ajettava 185 kierrosta. Hän sai mun sydämein, sen hälle soin, ja kaikki aatoksein luo armaan toi, olet rakkain. Yötäinen kirkkaimman sun luokses tuon, kai armas uskothan. Ja lähelläin, kun olet näin, niin onnen sun kanssas kuljen. Hän sai mun sydämein, sen hälle soin, ja kaikki aatoksein luo armaan toi. Samalla kun suosikkiorkesterit keräävät nuorempaa väkeä ja vastaavasti traktoreiden voimannäytteet ihastuttavat vanhempia, päivän päätapahtuma Midnight Sun Race on alkamassa, 500 kilometrin kestävyyskilpailu. Pace car, joka ajaa edellä, keltaiset valot vilkkuen, kerää joukon kasaan ja aika-ajon perusteella saavutettuun järjestykseen sijoitetaan autot. Lähtö tapahtuu lentävänä, eli toisin sanoen ei pysähdytä starttiviivalle lainkaan, vaan kun joukko on kasassa, peiskaar siirtyy sivuun sammuttaen keltaiset valot ja tällä hetkellä lähtö tapahtuu. Vielä tässä vaiheessa ollaan kokooma kierroksella ja odotellaan, milloin auto siirtyy sivuun. Mukana on 24 autokuntaa ja edelleen keltaiset valot vilkkuvat peiskaarin katolla. Ja näin lähtö tapahtuu, ja kärkeen syöksähtää odotetusti Robert Lappalainen, joka on ensimmäisenä ajovuorossa. Toisen sijan ottaa haltuunsa Mikael Sundström ja kolmannen Jörg Bähi. Peter Sandén punaisella autollaan ohittaa hänet saman tien. Ja näin ollaan päästy varsinaiseen vauhtiin, ollaan ensimmäisellä kierroksella. 500 kilometriä on sen verran pitkä kilpailu, että nämä Supersaloon autojen B-ryhmän moottorit on säädetty siten, etteivät ne yllä aivan huippukierroksille, sillä 500 kilometriä vingutusta viimeisen päälle saattaisi johtaa siihen, että kone särkyisi. Tässä tärkeintä on päästä maaliin ja tietenkin mahdollisimman kovaa. Tässä muuten kilpailun ainoa nelivetoinen auto, jota kuljetti Timo Virtanen. Hän ajaa rallycrossista tutulla Audillaan ja hän oli ainoa mies paikkakunnalla, joka vaati sadetta, mutta sitä ei tullut, keli oli todella kaunis. Mutta 500 kilometriä takaisin. Nyt ollaan menossa ensimmäistä kierrosta ja matka on jäljellä vielä 184 kierrosta. Johdossa ajaa tämä punainen paholainen Robert Lappalainen ja jenkkivieraat odottavat varikolla pääsyä rattiin. Robert Lappalainen kasvattaa tasaisesti johtoasemaansa, mutta Mikael Sundström yllättävän hyvin ensimmäisessä ratakilpailussaan seuraa taustalla.
Ero on niin mitätön, että sitä ei voida edes tässä vaiheessa noteerata. Tässä kilpailussa on mukana myös pikkuluokan A-ryhmän autoja, jotka jäävät varsin nopeasti kierroksella, sillä niiden tehot eivät ole kuin murto-osa siitä, mitä Supersaloon kalustolla on. Numero kakkonen on siis Mikael Sundström, joka tässä tuo Opel Mantan näköistä BMW-moottorista autoa. Seuraavana oli Pakari ja sitten edelleen jatketaan niskustaa Wigjurg Bähi-autolla todella kauniilla BMW M1. A-ryhmän kärjessä ajaa tämä 240 valkoinen Volvo ja sitä ohjaa Ulf Granberg, joka on siis Leif Wigin ja Junnu Koskisen kolmas lenkki tässä kestävyysajossa. A-ryhmän toisena kaasuttelee muuten Harri Ruusu roverillaan. Ja yllätys, yllätys, johtoauto on siirtynyt varikolle, kuin viisi kierrosta on ajettu. Mitä onkaan tapahtunut? Varikkoväki on hiukan ihmeissään, sillä renkaita ei tässä vaiheessa pitäisi ilmeisesti vielä vaihtaa, mutta niin vaan tehdään. Auto on täristänyt sen verran, että Robert Lappalainen epäilee renkaissa olevan vikaa, ja näin nopeasti huoltomiehet yrittävät kasata auton ja saattaa Robertin takaisin radalle. Tosin kärki ehtii kiertää tänä aikana jo toista kierrosta. Ja kilpailun johtoon on siirtynyt Mikael Sundström. Olli Virtanen, miksi näin pian varikolle? Vesi loppu koneesta, lämpöhäiriö. Pystyykö jatkamaan vielä? Kyllä, kun saadaan vettä koneessa, niin taas mennään. Ja näin taas mennään ja ollaan kilpailussa mukana. Kärjessä ajaa Mikael Sundström ja häntä ahdistaa Robert Lappalainen punaisella autollaan, mutta on huomattava, että hän on kierroksen jäljessä. Ja tässä Lappalainen hakee jo ohitusrakoa, mutta Mikael Sundström pystyy peittämään. Rata-autoilussahan edellä ajavalla on oikeus valita ajolinjansa. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että saa kääntää tahallaan eteen toisen siirtyessä rinnalle. Ja näin usein tässä taktikoidaan oikeilla jarrutushetken valinnoilla, jolloin takana oleva ei löydäkään sitä rakoa, joka aluksi näyttää hänelle avautuvan. Mikael Sundström, Robert Lappalainen, tässä tämän hetken taistelupari. Tämän tyyppiselle kilpailulle. Jos jotain pitää hakea negatiivista, ne olivat hyttyset. Ne vaivaavat selvästi katsojia aina siellä täällä. Uusi rata on varsin pitävä ja leveät sliksi renkaat, eli kuivan kelin renkaat, tarjoavat hyvän pidon huikean vauhdin säilyttämiseksi. Ja jälleen kerran ohitetaan hitaampia autoja ja Robert Lappalainen valmistautuu taas kertaalleen ohitukseen. Ja se melkein onnistui. Tämä kannattaa katsoa uudestaan. Sen verran oli tiukka tilanne. Mikael Sundström osoittaa melkoista kypsyyttä tässä ohitustilanteessa. Hän hallitsee sen varsin hyvin. Seurataanpa. Sisäreunaan jää tilaa. Kumpikaan ei jarruta. Ja nyt Sundström jarruttaa ja näin Robert Lappalainen houkutellaan ajamaan liian kovaa tähän kaarteeseen. Hän ajautuu ulos ja Sundström kuittaa saman tien sisältä jatkaen johdossa edelleen. Se oli eräänlaatuinen henkisen selkärangan murtuminen Robert Lappalaiselta, sillä tämän jälkeen hän selvästi jäi Mikael Sundströmin vauhdista. Tosin se ei kaikki johtunut kuljettajasta, vaan hetken kuluttua näemme, mitä kaikkea tässä rata-autoilussa voi tapahtua. Ja siellä seisoo taas kerran paholainen varikolla. Rips kiipeää autoon sisään. Tässä Supersalon autossa ei edes ovet avaudu, vaan se kuljetaan ikkunan kautta. Väsyneenä ja hikisenä suoraan radalta. Mikä teidän autossa on jo vikana? Se alkoi jo lähdössä tuota niin loistavaa kytkiä. Ja niin aamupäivällä oli sama vika, mutta se saatiin korjattua, mutta niin sinne tuli joku muu, että sinne niin lensi öljyä kytkimeen. Ja niin se alkoi jo heti lähdössä luista, että mä ajoin niin vähän varovasti, että mä säästin. Mutta nyt se sitten meni tuossa lopussa, ettei se kestänyt. Mä yritin säästää sitä koko ajan. Mä en ajanut täysillä, että se olisi kestänyt, mutta ei se sitten kestänyt. Onko keskeytys edessä? On, ikävä kyllä. Se on meille tärkeää, että on 5 vuoden suunnitelma tässä ja
Mechanical problems happen. You can't expect everything to be perfect all the time. If you let it bother you, then you will never be able to race good any time. You will be back next year here? Oh, absolutely. I will be back. I shall return. Thank you. Mutta kisa jatkuu muiden osalta, vaikka suosikkipari on nyt syrjässä kilpailusta. A-ryhmän johdossa ajaa Ulf Granberg, tässä numerolla 240, ja pitää taidokkaasti takanaan monta sataa hevosvoimaa tehokkaammalla hajokilla kulkevaa Jyrk Bähiä, jonka auto on todella kaunis kuin kukkainen. Mies on taiteilija ja huolehtii tämän auton maalauksesta ja siistinä pitämisestä mielellään. Mutta mitä tapahtuu A-ryhmän kärjessä? Nyt on vuorossa Volvon siirtyminen varikolle. Ja katsotaan varikkotapahtumat. Kansainväliseen tyyliin kullakin autokunnalla on oma tankkausryhmänsä ja huoltojoukot ovat valmiina kaiken aikaa. Vaihdelaatikko on viallinen, vaihdetta ei löydy, yritti sitä sitten kukaan hyvänsä. Ja kiirettä tulee. Auto saadaan liikkeelle, mutta jäljellä on enää ainoastaan viitosvaihde ja tämä kilpailijaryhmä ajaa koko loppukilpailun käyttäen ainoastaan viitosvaihdetta. Lopputuloksista he löytyvät sijaluvulta 5, melkoinen saavutus. Ja sitten onkin Peter Sandénin vuoro tulla varikolle savuavalla Camarollaan ja tässä vikana on kytkin häiriö, öljyä joutunut kytkimeen ja savu sen mukainen. Liekkejä ei tule onneksi, mutta tosin paikallahan on valtava määrä palomiehiä, jotka pystyisivät sammuttamaan nopeasti, jos liekkejä löytyisi. Sandén oli tässä vaiheessa kilpailussa kolmantena ja näin Juhani Pakari ei päässyt nyt rattiin ollenkaan omaan autoonsa. Martti Kangas dramaattiset hetket, auton takapyörä irtoaa akselin katkettua ja kilpuri kulkee enää kolmella pyörällä. Ja Kankaan on työnnettävä auto pois radalta varikolle. Mikä autossa vialla? Ei vedä mitään! Ei ollut takapyörää ollenkaan. Vähän raskas työntää. Yksi. Jaksoit työntää kuitenkin sitä? Pakko se oli! Pääsittekö jatkamaan? En tiedä, siellä ei ole tullut jarrulaikka ja kaikki revennyt irti. Ja kun tässä ei ollut tarpeeksi murheita, Kangas joutuu juoksemaan ja etsimään kadonnutta lukkoprikkaa, jota ei tunnu löytyvän hei sitten mistään. Loppujen lopuksi pojat joutuvat kuitenkin keskeyttämään kilpailun varsin pian tämän tapahtuman jälkeen. Koko ajan tasaisen varmasti ja ilman ongelmia ajanut numerolla 23 kaasutteleva Nils Gustav Wik Jyrk Bähi on noussut varsin vakavasti otettavaksi uhkaajaksi Mikael Sundström Helge Snabbarille. Kemoran moottorirata on varsin kuljettajaystävällinen. Täällä taidokkaalla ajolinjan valinnalla pystyy useita sekunteja parantamaan kierrosaikojaan, kunhan ensin radan on oppinut. Tämä on lähes kaikille kilpailijoille vielä vieras rata, sillä tänä vuonna vasta tuo jatko-osa on saatu valmiiksi. Jyrk Bähi ja Nicke Wik, pietarsaarelaiskuljettaja, ovat tuttuja toisilleen. He ovat ottaneet yhteen moneen kertaan spesiaalsaloneiden PM- ja SM-kilpailussa. Ja näin siis. Mitä tuli autoon? Vaihdelaatikko hajosi. Vaihdelaatikko rikki. Joudutaanko keskeyttämään? Luultavasti. Ehkä päästään lopussa vähän, mutta palkinto sijat on kyllä mennyt. Vaihdelaatikon vaihto ei ole mikään pikku juttu, mutta huolto piti kiirettä ja pojat pääsivät jatkamaan matkaa päätyen ruutulipulle juuri vaaditun minimikierrosmäärän puitteissa.
näin siinä rinnakkain, niin onnellisimmaksi ajan sen tuntea sain. Silloin voinut tietäen, että särkyis unelmain, nyt kaikki on kuin kaukainen ja kaunis satu vain. Nuo muistot menneet mieluummin, voi sun hoitan, nyt ne palaa taas, kun näen virran vakavan. Murilivö aaltoinen, vieri hiljaani, muuririvös sen kuvasi me, ennen katseltiin. Vähän tuli lämmin jo. Oliko teillä ongelmia? Tulit yllättäen takaisin. Meni eturengas kierrosta ennen jo. Johtoasema on vielä kuitenkin jäljellä. Joo, kyllä kai se pysyy, jos se on Mikostakin. Kun keskiyön aurinko pikkuhiljaa painuu alemmaksi ja hyttyset innostuvat yhä enemmän katsojasta, käy ilmeiseksi, että lappalaisen tiimin keskeytyksen jälkeen ei kukaan pysty uhkaamaan Snabin ja Viikin autokuntaa. Kun 20 kierrosta on enää ajamatta, lähestyy Viik kaiken aikaa Sundströmin ohjaamaa ajokkia, ja tässä mennään jo aivan peräkanaan. Lähinnä seuraavana oleva Ruotsin Kai Bornebus on jäänyt jo 6 kierrosta. Hän kuitenkin johtaa A-ryhmää roverillaan. Toisena tässä A-ryhmässä ajaa Suomen Leif Viik. Nikke Viik on saavuttanut Mikael Sundströmin ja nyt etsitään ohituspaikkaa. Tunnelma on korkealla ja nyt lähtee, mutta ei. Mikko pystyy vielä peittämään. Sininen lippu radan reunalla tarkoittaa edellä olevalle kilpailijalle, että takana on nopea auto tulossa. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että siirry sivuun, vaan tarkoittaa vain tietoa siitä, mitä tapahtuu. Pää suora, edellä hitaampi ajoneuvo ja Sundström osaa hyödyntää ja peittää sen verran, että Viikki ei vielä tässä vaiheessa löydä ainakaan ohitusrakoa. Ja peräkanaa mennään, vaikka siinä supersaloneita muitakin on mukana, he jäävät kuin vastaan tulijat. Taktisesti oikea jarrutus oikealla hetkellä aikaan saa sen, että takaa tuleva ei pysty tulemaan niin suurella nopeudella kaarteeseen kuin hän haluaisi. Ja taas kerran odotetaan, pystyykö Viik nousemaan tässä Sundströmin rinnalle. Hän hakee toisen ajolinjan, siirtyy huomattavasti ulommaksi. Sundström pyrkii peittämään sisälinjaa kaiken aikaa, mutta auto ajautuu, ei kuitenkaan tarpeeksi. Ja tilanne säilyy ennallaan. Siis Sundström ajaa ensimmäisenä ja todella tiukan tuntumassa on Nikke Viik. Ja nyt hän ottaa ulkolinjan ja taas tullaan pääsuoran lähtöön. Nyt näyttää siltä, että mahdollisuudet ovat ja onnistuuko. Tasaväkisten auton ollessa kyseessä se on todella vaikeaa päästä ohi. Ja nyt jarrutuspaikan valinta ratkaisi. Näin siirtyy Nikke Viik ensimmäiseksi autoksi tässä kilpailussa. Näin Mikael Sundström jää heti vauhdista, mutta kun autokilpailusta on kyse, saattaa syy olla monessa. Kuljettaja voi olla väsynyt, auton moottori väsynyt, tai sitten kyse voi olla pelkkää taktiikkaa. Ja näin lähtee Nikke Viik viimeiselle kierrokselle. Viimeinen kierros, ja näyttää siltä, että Sundström on niin kaukana, ettei pysty enää ohittamaan. Nyt on aivan muutamien sekuntien kysymys, kun Kemora 500 kilpailu päättyy. Ja se päättyy tänään Niskusta Viikin ja Jyri Mähin voittoon. Ja näin toisena ruuturipulle puoli minuuttia kärkiparista jääneenä ajaa Mikael Sundström. Ja kolmannen tilan ottaa A-ryhmän voittaja Kai Bornebus Ulf Larsson. Mikko Sundström, Oppuranta, Anto.
Ja näin on kilpailu päättynyt ja järjestäjä sai teidät toiseksi tässä kilpailussa. Oletteko samaa mieltä? No ei olla kyllä. Meillä on meidän laskujen mukaan me ollaan ajettu 186 kierrosta ja meidän piti vähän niin kuin puolella kierroksella voittaa, koska kun me mentiin ulos, niin siinä vaiheessa me johdettiin kaksi kierrosta. Mistä tämmöinen laskuvirhe pääsee johtumaan? No se on vaikea sanoa. Kyllähän ne tarkistaa nämä tulokset vielä ja toivottavasti ne löytää sieltä jonkun vian. Nimittäin meidän oman laskun mukaan meillä on 186 printattua kierrosta. No sitten me melkein onnittelemme sinua ja laskemme sinut nukkumaan ja odotamme, mitä järjestäjä saa aikaan. Joo, kiitos. Tarkistuslaskenta osoitti aamun jo sarastaessa, että Sundström oli oikeassa. Näin Kemoran historian ensimmäisen kestävyysajon voittajaksi tulee pari Helge Snab, Mikael Sundström. Voi kun se totta olisi, eikä unta vain.